Planeetta-uutiset tällä kertaa täältä Hawaiin maisemista. Tutkitaan näissä uutisissa hiukan tätä toukokuuta, toukokuun energioita, jotka on varsin mielenkiintoiset. Ennen kaikkea ehkä siksi, että Pluto ja Uranus tekee tarkkaa neliöä keskenään juurikin nyt toukokuun aikana. Ja tämä voimakas planeetta-yhdistelmä osuu sitten vielä auringon ja kuun pimennysten väliin, joka tekee siitä vielä jollain tavalla hyvin ainutlaatuisen. Että voimakkaissa energioissa eletään tätä toukokuuta, siitä jutellaan hiukan Arton kanssa. Ja toisena aiheena on sitten tietysti kuukauden julkkis, joksi valikoitui tällä kertaa sitten Niemisen Riku. Mitenkäs toukokuu? Toukokuu on, sanoisin, että se on yksi intensiivisimpiä uudistumis- ja muutosviikkoja siksi, että Pluto ja Uranus on tarkasti neliössä keskenään ja ne osuu, tämä Pluton ja Uranuksen neliö, sitten tuonne, se on 20. päivä se tarkka päivä, kun ne on neliössä. 10. päivä toukokuuta on kuun pimennys ja sitten 25. päivä on auringon pimennys. Että se tulee pimennysten väliin ja siinä on todella voimakas semmoinen alitajuinen ja henkinen jännite, joka vaikuttaa tähän kuvioon. Että mielenkiinnolla odotan, että mitä maailmalla tapahtuu, että ihmisten mielialat ja mielentilat on niin herkässä vaiheessa, että saattaa olla, että nousee semmoisia voimakkaita mielenilmauksia ja tapahtumia sitten maailmanlaajuisesti. Joo, ja toisaalta sitä semmoista voimakkuutta tässä minusta toi hyvin moni tekijä sitten lisää. Täällä on hyvin paljon sekstiilejä, monta planeettaa on niin kuin harmonisesti keskenään, jolloin se tekee semmoisen hyvinkin voimakkaasti, voi tuntea sen jaottelun. Joo, hyvän ja pahan. Hyvän ja pahan, joo. Että mikä tuntuu siltä. Kyllä. Se on totta. Ja sittenhän tässä on myöskin tämmöinen kultainen kolmio, Saturnus, Neptunus ja Vesta. Tämäkin on minusta tukee sitä semmoisella hyvällä mielellä tekemistä. Ehdottomasti. Kyllä mä katsosin, että tuossa on kaikki edellytykset löytää luovuudelle oikea suunta. Ja tämähän nyt on sillä hienosti, että tämä osuu tuonne vesimerkkeihin vielä, joka on itsestään jo semmoinen hyvin luova, luova paikka, niin kyllä sitä luovaa energiaa on paljon ilmassa ja semmoista välittämistä ja huomioon ottamista. Et sillä tavalla toukokuu on toisaalta semmoinen toisesta ja itsestä ja muista huolehtimisen kuukausi oikein lämpimällä tavalla. Joo, tässä on semmoista pehmeitä energiaa. Joo, kyllä. Tämän kovan energian kanssa on oikeastaan tekemisissä sitten kauriit, oinaat, ravut ja vaat, jotka osuu tähän Pluto-Uranus-neliölle tarkasti, niin nämä neljä merkkiä kyllä tasapainoilee aika kapealla nuoralla sen suhteen, että mitäs tähän elämään tällä kertaa kuuluu ja mitä ei kuulu. Joo. Se on hyvä, että nekin asiat joskus selviää. Niin, hyvä se on. Ilman muuta. Tässä on, toi oli hyvä pointti, koska muutenhan tämä kuvio tuottaa kyllä helposti semmoista hyvinkin ahdistavaa tunnelmaa. Ja nyt täytyy ymmärtää, että se ahdistus ei ole negatiivinen asia, vaan sen viesti on selkeä, että jos ja kun tältä ahdistavaa elementtiä tuntuu, niin silloin on oltava joustava ja siirryttävä sieltä ahdistavista paikoista ja ahdistavista tilanteista pois mahdollisimman tietoisesti ja mahdollisimman nopeasti, jolloin pysyy se tasapaino säilyy. Et jos sä jäät jäkittämään jonnekin, että täällä on paha olla ja mä vaan jään tänne, niin sieltä silloin siitä tulee niinku aika hankala todellisuus. Kyllä, ja tässä on myöskin tämmöistä oikean sortista tekemistä minusta tukee hyvinkin tämä Marsin sijainti edelleen täällä Ärässä ja se on osallisena tässä tämmöisessä kehtokuviossa.
tästä löytyy hienoja puolia paljon, mutta on haastetta. Kyllä. Mielenkiintoinen kuukausi myöskin ihan maailmanlaajuisesti ja maailmanlaajuisten tapahtumien kannalta. Joo. Katsotaan, mitä siitä oikein syntyy. Joo, mulla on tässä edessä Niemisen Rikun kartta. Rikuhan tunnetaan ehkä kaikkein parhaiten munamiehenä, mutta ja kaiken kaikkiaankin ehkä tuosta pudotusohjelmasta. Mutta ehkä kuitenkin suurimmat saavutukset löytyy tuolta ihan näyttämötaiteen alalta. Turun musiikkiteatterissahan hän esittää sitten Jekyll ja Hyde roolia ja on saanut siitä valtavan hyvät arvostelut. Tämä rooli sopii Rikulle aivan erinomaisesti ja ainakin sen, tämän kartan perusteella, koska hänellä on syntymäkartallaan tällainen Pluton ja Kuun tarkka 150 asteen kulma, joka merkitsee justiin tunnetasolla ja alitajunnassa tapahtuvaa sellaista voimakasta jatkuvaa uudistumisprosessia. Ja että pieni jännite on päällä koko ajan. Ja tähän Jekyll ja Hyde -rooliin liittyy tällainen hyvän ja pahan välinen taistelu ja jollain tavalla uskon, että Riku käy tällaista taistelua omassa elämässään vähän kaiken aikaa erilaisten valintojen ja ihan konkreettisten elämäntilanteidenkin yhteydessä. Tälle kuulle osuu toinenkin voimakas kuvio, joka on Neptunuksen neliö. Tämä saattaa hiukan vaihdella sitten riippuen siitä ihan tarkasta syntymäajasta, mutta kyllä tämä neliö tänne joka tapauksessa mahtuu. Ja siinä on kysymys äärimmäisen herkästä alitajunnasta, joka toimii ehkä vähän niin kuin korkeapaineella koko ajan. Ja niinpä Riku on todella herkkä tyyppi, joka on kyllä nähty näissä esityksissä ja etenkin varmaan tuolla teatteripuolella, mutta uskoisin, että myöskin ihan normaali elämässä. Rikuhan vaikuttaa noin julkisuuden valokeilassa varsin mukavalta ja lepposalta ja rennolta tyypiltä. Mutta yksityiselämästä saattaa löytyä sitten muunkinlaisia puolia. Mutta niistä me nyt ainakaan itse en tiedä yhtään mitään. Mut kartan perusteella voisin ajatella, että ei välttämättä ihan niin helppo ihminen kuitenkaan edes itselleen. Rikullahan on lisäksi täällä kartalla tällainen pikku kolmio Jupiterin, auringon ja Marsin välillä, joka tekee helpoksi onnistua erilaisissa asioissa ja tavallaan helpoksi laajentaa sitä omaa elämänpiiriä ja löytää nopeasti ratkaisuja kaikkiin ratkaisua vaativiin tilanteisiin. Tässä on myöskin semmoinen onnekkuus mukana ja tuo Vesta-asteroidi Jupiterin vieressä niin vielä tuo siihen mukaan semmoinen sydämellä elämisen ja sydämellä tekemisen laadun. Nämä kaikki täältä Rikun kartalta löytyy, eli hänellä on hyvin positiivinen tällainen avoin näkökulma elämään ja asioihin ja etenkin kun niitä tulee kohdalle, niin miten hän tarttuu niihin, niin aina on löytymässä ratkaisu jostain suunnasta. Ja sitten toisaalta tämä pikkusen rassaava alitajunta, joka ei vaan hyväksy ihan kaikkea sellaisena kuin se on, vaan vaatii koko ajan sellaista aika rajuakin uudistumista ja muuttumista. Että näillä eväillä Riku sitten on tässä elämässä taaplattava. Hänellä on nyt menossa Saturnus-yhtymä-Pluto-jakso, jossa nimenomaan uudistetaan sitä omaa elämän ja kuoleman filosofiaa tällaisessa jokapäiväisessä elämässä. Tuossa ihan kesäkuun puolessa välissä Venus ja tämä Mars tekee yhtymää Venukselle ja se liittyy aina arvomaailmaan ja usein myöskin rakkauselämään. Et se on hyvin semmoinen vahva, kiihkeä, parhaimmillaan myöskin romanttinen vaihe elämässä. Tässä sitten planeetta-uutiset. Tällä kertaa palataan kuviin sitten jälleen
ensi viikolla hiukan viileämmissä ilmanaloissa.